Ecco. Big Aderian. Large value, regular. Oikeeta valkosipulia. Aikanaan mä oon tuolla reissu Intiaan, niin se oli siellä kun ne ei syö possua eikä nautaa. Niillä oli periaatteessa kanaa, kalaa ja sitten suosituin hamburgerin Intiassa on alumäs. Kylläkö kun muija kusistaa, niin mä olin kyllä tietysti. Tää on mun teille.